Bit. Nice, you ready, one. Library. Side. Ikkunalla oli. Tää niinku kosto sille, kun se hikoilee. Mä katon se jätet. Jää. Se tii, et se hävi. Annetaan vähän liekkiä tuonne vittu. En näy enää, lata uudestaan. Pommitalo. Talo! Joo. Oh fuck, mennäänpä tän jännäks. Kuuntele info, vittu! Sitten tästä... Ei se tarvitse kertoa meille, mitä sä teet. Niin, mä en pommin, kun saataan syyttämään siis. Onks mahdollista jotain sama ekse kuten? Lähtövästi. Täyttää. Lähtää B. Helppo.